Tänään on toinen päivä Masuunin valmistuksen kokeilupäivistä. Ensimmäinen päivä oli muutama kuukausi sitten kesällä. Ja nyt on toinen kerta, jolloin nyt me ollaan vaihdettu taktiikkaa, koska me ei pistetty hevosen ulostetta meidän saviseen masuniin. Niin me joudutaan laittamaan jollakin uudella, vähän epätyypillisemmän materiaalilla nämä seuraavan kokeilun, eli polttopäivän masuunit, joita valmistaa uusi masuuni. Se häämöttää tuolla Jessen takana. Väärä levy. Siellä on... Mitä kamaa Jesse toi oli toi? Tuolla pilariharkko, lekasharkkoa. Lekaharkot. Mikä siinä? Lekasorassa on se hyvä ominaisuus, että se ei johda lämpöä, vaan se on aika hyvä eriste. Me ajatellaan, että nyt kun tehdään tuohon tarpeeksi korkea panos kertalaagista, niin se ei ehdi luovuttaa sitä lämpöä ulkopuolelle, vaan saadaan se sulamaan kertaalleen se kupari. Mutta ainut ongelma on, että me ei tiedä tuon lekaharkkojen sidosaineesta, että kestääkö se kuinka kuumia lämpötiloja. Lekasora itsessään pitäisi kestää. Käytiin tänään siis eilen käytiin illalla poimimassa noin lekaharkot tuo kaupasta. Ja nyt me tehdään yhden kylkeen semmoinen pikkuinen reikä, josta me saadaan sitä kuumaa ilmaa sinne sisään. Sitten me ollaan ostettu myös lehtipuuhiiliä, jota me vähän lohmitaan pienemmiksi ja tehdään siitä tämmöinen täytetään se tuubi näillä. Me ollaan tänään valmiita todennäköisesti, tai siis ehdottomasti olla tänään täytyy tehdä jo yksi poltto kokeilu ja koitetaan saada metalli sulamaan. Katsotaan mitä käy.